Sä löysit sitten itselle Silvia, semmoinen. tai siis S12, mutta Silviastahan puhutaan. Silvia, se on nimeltänsä se S12-malli, eli 200 s nimi tuli vasta sitten S13, niin se oli ihan virallisesti Silvia Suomessakin se auto. Ja Hämeenlinnasta löytyi sitten semmoinen yksilö, siinä oli jotain sähkövikaa ja kaiken näköistä muuta juttua, että se oli edelliseltä omistajalta sitten jäänyt, tallin perukoille ja samalla tallilla oli muuan Jukka Kilpisen S12. <tosilta> mä menisin, menisin jo heti, niin kun, to, kun rupesin miettimään, että S12, Silviä ja Hämeenlinna, niin heti tuli mieleen Jukka, Jukka Kilpinen, mutta ei ollut siis, jo jas, tiedän, että Jukalla oli sen jälkeenkin, mutta samasta tallista löytyi siis. Heillä oli yhteinen talli, talli siellä ja, ja tota, näin silloin sen Jukan auton siellä ja mä tein diilin tämän myyjän kanssa, että ostan sen ilman moottoria ja viet sitten kilvet konttorille, että mä vahingossa kattee siitä siviiliautoa. Se oli, se oli, kaupan ehdot ja sitten sit sieltä tuli Hämeenlinnasta kotia kilvetön S12 rullaavana ja siihen haalittiin sitten S14 mallin SR-moottori, SR20 detti. Mistä pakko, pakko heti katkaista tähän kohtaan, mistä siihen aikaan on löytynyt semmoisia moottoreita? Se moottori tuli jostain Etelä-Pohjanmaalta. Siellä oli, oli tota DNSF-kerhon jäsen ja harrastaja, jonka nimeen valitettavasti tähän hätään muistan, mutta purki, siis kolaroituja Saksan tuonti nissaneita, niin ö, ostettiin muistaakseni peräti puolitoista tai kaksi moottoria, eli yksi kokonainen ja sitten oli kaiken näköistä osaa, osaa siihen kakkosmoottoriin, niin saatiin sieltä sielt haettua sitten tekniikka. Legendaarinen SR20 Detti. Siihen maailman aikaan se on ollut äärimmäisen legendaarinen moottori. Nykyään se alkaa olla pikkusen niin historiikkipuolen kyllä. hommia, mutta tota, kyllä mun lämpimät muistot on sr -stä. Ooni, ja kyllähän tämä sitten kun mennään siihen Suomi Driftingin alku, alkuhommaan, niin kyllähän se nyt on niin kuin se juttu, mutta no, sitten sulla oli kilvetön rullaava S12 Silvia ja puolitoista sr 20 moottoria ja sitten ruvettiin ilmeisesti Marteliuksen pajalla rakentelemaan. Joo, ensiksi mä vanhempien autotallis purin sen kopan ihan atomeiksi, ja se pistettiin grilliin, ja, ja sitten se jossain kohtaa siirtyi sinne, sinne, pakoputkiverstaan puolelle ja sitä siellä sitten työpäivien jälkeen ja viikonloppuisin kovasti, kovasti rakennettiin, mutta kyllä se kaksi vuotta kesti saada se sitten kisakuntoon. Tai jos nyt voi kisakunnosta puhua, mutta semmoisen kuntoon, että sillä ensimmäisen kerran, eli siihen vaihdettiin S13 takaakseli, joka oli täysin kustomihomma. Ja korin osiahan semmoiseen ei saa mistään. Eli niin sanottu wide body kitti tehtiin itse niin, että leikattiin vakiolokasuojista ja vakiotakaneljänniksistä kaikki pois, mitä ei tarvittu. Ja sitten ruvettiin siihen rakentaa muotoa päälle, päälle ja hiottiin pakkelia lattialle ja uretaanit ja reikäpeltilevyt ja kaikki mahdolliset materiaalit, mistä se muodon sai siihen rakennettua ja sitten muotokamman kanssa siirtämään sama muoto toiselle puolelle autoon. se pelkkä niin korimuotojen, korisarjan rakentaminen, etupuskurit, takapuskurit, leveät etulokasuojat, leveät takaposket, takapuskurin splitterit ja diffuusorit ja, ja, kaikki, niin kyllä nyt ainakin puolen vuoden projekti oli pelkästään niiden korin rakentaminen. siis nythän täytyy muistaa, että vaikka niitä kilpa-autoja on nurkispyörinyt, niin meidän koreosaaminen on kuitenkin ollut siellä pakoputkipuolella, että eihän kumpikaan minä tai isä oltu ikinä autoa niin alusta loppuun saakka kilpakäyttöön rakennettu, että kaikki keksittiin siinä tekemisen ohessa sitten, miten, miten nämä jutut tehdään, eikä silloin oikein voinut nettiinkään mennä katsomaan, että miten teen lasikuitu muotin. Niin, niin, siis joo, 2000, puhutaan 45. 45, joo. joo. Niin, no se on sitä aikaa ollut, että ehkä, ehkä sitten jossain vaiheessa jossain GT-Magassinassa tai vastaavissa on ollut, miten näitä, mutta siis tehtiin tätä perinteistä tuninkia, että urataania ja kaikkea mahdollista, että ei nyt ollut vanhoja sukkahousuja ja pahvia, mutta tehtiin ensin malli ja sitten tehtiin siitä lasikuitu muotti, ja sitten, sitten oli niin tehtävissä, vaikka tehtaalla niitä osia? Sitten niitä tehtiin, tehtiin jo, että muotit vahvistettiin, pakoputkimateriaalilla tehtiin, tehtiin teräsputkikehikko sinne, sinne taakse ja, ja tota, aikamoista soveltamista, mutta ihan hyvät niistä loppujen lopuksi tuli. Mutta olihan se siis kauhea projekti ja jälkeenpäin ihmetellyt, että miten sitten ylipäätänsä niinku ikinä selvittiin, että se auto tuli valmiiksi ajettavaksi, kun sen jälkeen on pienemmätkin projektit tuntunut, tuntunut paljon tota haastavammilta, mutta nuorena on intoa ja energiaa ja fokusta ja drivea, niin eikä, eikä elämässä niin paljon näitä muita velvoitteita, niin silloin pystyy, pystyy harrastamaan, mutta oli se hurja projekti. Sähän jossain vaiheessa otetaan nyt sekin, että sä teit sille oikein omat nettisivut. Ja oliko se nettisivullakin oikein, eikö se ollut reissilvia.com? Hyvin sä muistat, joo. joo mä, mulla on, se on tämä vanhan ihmisen homma, että muistetaan asioita omasta nuoruudesta, mutta nykyaikana kauppaan pitää tehdä ostoslista. Mutta siellähän oli Paljon tarinaa, ei, vaan muistanko nyt väärin? Sano sä nyt, ennen kuin Joo. mä laan itteeni enemmän. Älä, ei kyllä sä ihan oikein jäljellä olet. Se auto oli siis netti kuuluisa silloin foorumi-aikoina sekä Suomessa että maailmalla. Ja, ja tota, mä kirjoitin siitä rakentelutarinaa sekä DNSFälle, SXOC, eli Britannian Nissaniharrastajien harrastajien foorumi. Ja sitten oli vielä pari amerikkalaista foorumia, mihin, mihin tein rakentelutarinaa siitä, niin se auto oli niin kuin silleen tunnettu jo ennen kuin se oli valmis. Ja sitten sen jälkeen kun se oli valmis, niin oli niitä ihmisiä, ketkä oli siitä autosta kiinnostunut siihen aikaan, niin, niin tota, mä sitten tekasin nettisivut ja päivittelin sinne kuvia ja tarinanpätkiä ja muuta. muuta että, tota, välillä aktiivisemmin ja Välillä sitten vähän laiskemmin, mutta ne nettisivut oli, oli kuitenkin olemassa ja, ja tota, siellä joku jopa joskus kävi.